Tervetuloa Unkariin, Unkarin jalkapallon ja futsalin harjoituskeskukseen Esztergomiin tähän Budapestin naapuriin. Täällä harjoituskeskuksen salilla on tämmöisiä paineilmalaitteita, joilla voi mitata muun muassa maksimaalista tehon tuottoa. Näillä laitteilla voi säätää kuormaa hyvin nopeasti noilla keltaisilla nappuloilla. Siinä on plus ja miinus. Ja tänään me valikoitiin tämmönen minikyykyn tehon tuotto-testaus. Eli käytännössä tämä testaus menee niin, että mä erilaisilla kuormilla seuraan reaaliaikaisesti tuosta näytöltä, että kuinka paljon tehoja mä pystyn tuottamaan. Se, miksi on hyvä olla tietoinen tuosta tehon tuotosta, on se, että mä voin optimoida mun omaa harjoittelua sillä tavoin, että mä tiedän, että millä kuormilla mä pystyn tuottamaan eniten tehoja, niin niillä alueilla mun kannattaa myöskin sitä harjoitella. Tässä me testattiin käytännössä 80 kilolla aina tuonne 130 kiloa asti ja katsottiin, että onko se tehon tuotto nousujohteinen. Tässä oli ongelmana vähän se, että tuo laite lähti nousemaan, niin käytettiin sitten kollegoja tuohon painolastina. Kiitos Jerry ja Tomi. Mä laitan tähän loppuun vielä noita tuloksia, mitä sain aikaiseksi tänään tuolla laitteella. Niin saa kuva siitä, että millaisia tehon tuottoja saadaan aikaiseksi.